Hei, en mä pysy tanssimaan. Mun varpat on ihan muussina. No mä kuulin, että täällä on vähän vauhdikkaammat bileet. Niin, mitä sä sanoitkaan Mirosta? Että toivottavasti se sopeutuu englantiin. Tai siis suomeen. Kattokaa nyt noita. Eikö ne tosiaan tajua, miten nalalta tuo näyttää? Mitä Mirokin mahtaa ajatella, kun sen äiti hinkuttaa itsensä jotain naapurimiestä vasten? Sehän on vaan tanssia. Eikä ole. Mitä sä tarkoitat? Sitä, että toi on vaan Isabellan säälittävä yritys tehdä Jarkko mustasukkaseksi. Mä oon samaa mieltä. Siis, että yritys on todella onneton. Mm. Ei kyllä mikään riitä. Nyt ne aloitti jo toisen tanssin. Keskitytään me vaan talon antimiin. Miten tässä voi mitään syödä? Tuo show kyllä sen verran irvokas. Onneksi mä lähdin mukaan. Ois ollut aivan kauheeta, jos multa ei jäänyt näkemättä, miten rouva Kuu tekee itsensä kerrankin naurualaseksi. Toi ei ole kyllä yhtään Isabellan tapasta. Et sä vetää samanlaiset lärvit kuin mutsi? En, kun mä aion lähteä. Sitä näytös häiritsee sua noin paljon, et sä voi käskeä tot lopettaa. En mä noiden takia lähde. Mulla on ikävä mun poikaystävä. Miks me lähdettiin niin aikaisin? Eihän tuollaista toikkarointia pitää nyt katsella. Isabella teki itsestään täysin pellen. Kerrankin joku muu kuin minä. Olisin voinut katsoa sitä vaikka koko yön. Mirokin pakeni huoneeseensa, ettei joutunut häpeämään. Ja mun on varmaan turha odottaa kutsua Sundin ja rapujuhliin ensi kesänä. Eli osui ja uppos. Mikä? Isabellan show tietysti. Älä nyt taas. Kyllä mä nyt taas. Me lähdettiin, koska sä et kestänyt katsoa ex-vaimoas toisen miehen sylissä. Me lähdettiin, koska mä en kestänyt selitellä ex-vaimoni sekoiluja bisnestutuille. Onneksi olit mukana, niin ne näki kuinka paljon tyylikkäämpi tapaus mun avovaimo on. Siellähän tuntuu meno vaan yltyvä. Vähän liian hurjaks mun makuun. Sun kekkerit on varmasti paljon paremmat. Mä takaan sen. Täällä ketään kotona. Ole ihan hiljainen, en huomaa mitään. Huomattiin jo. Anteeksi häiriö. Me tultiin vähän lisää juotavaa. Me Jussi kanssa ihmeteltiin, että mihin sä oikein katosi. Mulle tuli rafua ikävä. No niin, nyt olisi taas juomapuoli kunnossa, joten eikä jatketa matkaa. Me voidaan varmaan mennä sun luokse jatkaa. Menkää vaan, mä jään tänne. Noin oli hurja meno. Huomasin, jos noin kaksi ei päädy tänään vielä samaan sänkyyn, niin mä kyllä ihmettelen. Onks pakko paukuttaa tolleen? Sori, jos herätin. Onpa kova sänkyä. Paikat ihan jumissa. Olisit tullut mun viereen tähän sohvalle. Ois pitänyt. Jenni kulta pieni pesusieni. Laittaisit se meille vähän voikkuleipää ja kahvia. Maitoa. Ei sokeria. Kaikki käy. Tää juottola meni nyt kiinni. Please, olisit meidän enkeli. Sun selkkä on selvästi hävinnyt.
Anteeks tää kaas. Mut oli se sen arvosta. No, mitäs loppubileet meni? Oliks teillä hauskaa? Tosi hauskaa. No saitko sä yhtään nukuttua? Oon mä pahemmassakin melussa nukkunut. Siellä sisäoppilaitoksessa saattoi välillä aika villimeno. Aika villimeno oli täälläkin, ainakin sun äitis lattia show oli aikamoinen. No olihan se aika friikki. Opettelis vain sit tanssi. Ja sua ei sitten häirinnä? Ei. Kunhan se Ossi alla punkkaa täällä useamminkin. Oliko Ossi täällä yötä? Ootteko te nyt menossa tapaamaan sitä rehtoria? Mene etsimään niitä todistuksia, niin päästään lähtemään. Edelleenkään halu mihinkään imbesillikouluun. Älä valita. Selvitetään ensin, saadaanko sulle sieltä edes paikka. Kiva, kun sä menet Miron kanssa. Se tottelee sua kuitenkin paremmin. Katsosit vähän, miten poikas edessä käyttäydyt. Sun eilinen kännisekoilu oli aika kamalaa katsottavaa. Ja mitä Ossi täällä teki yötä? Mä luulin, että et sä välitä. Eihän mä välitäkään. Minne se poika jäi?